Jes, kiitoksia vaan. Eli meillä sehän on tuota Jyväskylästä tai oikeasti Muuramesta sitten rikkaiden veroparatiisista vierestä. Ja on tuota, aloitetaan nyt tälleen. Mä ajattelin, että fysiikan kemian opettaja, mä haluaisin boostata teidän aivojen välittäjänne tuotantoa, eli vaikkapa vähän dopamiinia nyt sinne aivoihin. Otetaan tämmöinen pari minuutin hauska aktivointi, eli leikin nimi on 123. Tuutko Katarina vaikka? Otatte kolmosen paikalle jonkun ihan omaa vapaavalintaisen liikkeen, eli näyttäisi tältä. Joo, eli ihan randomi liike, siellä on mikä tahansa. Joo. Hyvä, hyvä. Joo. Kiitos, kiitos. Eli keskittymiskyky riippuu paljon monista aivan välittäjäaineista. Nyt tässä nyt esimerkiksi mahdollisesti teillä vapautui dopamiinia ja montaa naurattikin, eli saatiin varmaan jotain muitakin tämmöisiä kivoja välittäjäaineita aivoissa aktivoitua. Toivotaan, että jaksatte keskittyä nyt seuraava 15-20 minuuttia tähän settiin. Mua lähti itteni kiinnostaa tämä kehonkäytön mahdollisuus oppimisessa. Mennään tuonne vuoteen 1999. Eli mä silloin lopetin kestävyysjuoksu-uran, mailerin-uran ja mietin, että mitäs mä teen elämällä seuraavaksi. Kaveri pyyski, kun tiesi, että mä harrastin musiikkia aktiivisesti, että tuppas kaupunginteatterille yhteen, etittiin laulavia tanssijoita. Eihän mä tanssia osannut, mutta osasin mä laulaa. Ja pääsinkin sitten semmoisen yhteen operettiin avustajaksi iltanäyttelijäksi. Sitten lähti vähän niin kuin uraa siellä menemään ja oli monessa mukana. Ja mä aina ihmettelin, että miten vitsissä, tietysti meillä iltanäyttelijä oli vaan pikkureploja, että aina muutamia hassuja sanoja sanoo, mutta mä ajattelin, että miten ne kaupunginteatterin näyttelijät tätä kaksituntinen monologi. Ja semmoinen pitkä divaska pitää opiskella ulkoa. Mä ajattelin, että miten ne se pystyy tekemään. Mä kiinnostuin, että mä haluan kysyä, että mitä tekniikoita te käytätte, opitte sen ulkoa. Sitten mä itsekin aloin opiskella draamakasvatusta ja tanssipedaa fysiikan ja kemian rinnalla. Ja niin kuin, ne kertoo, että ne käyttää esimerkiksi, kun ne opettelee replaa, niin liikettä. Tähän kun minä menen, niin tässä minä sanon tämän. Silloin minulla saattaa olla joku ele siinä mukana. Sitten totta kai ne puhuu ääneen, eli puherytmiä, tunnetta. Eli tämmöisiä muistiinpainamismenetelmiä. Ennen kaikkea se liike, että niin kuin perustaa sen, että sitten kun olen liikkunut tällä tavalla tietyssä tunnetilassa siihen paikkaan, sitten teen siinä tätä ja sanon ne replat. Ja totta kai siinä tulee tämä vuorovaikutuksellisuus. Ja sitten tietysti miettii, että miten näitä voisi vaikka lukiossa käyttää. Kyllähän lukiossakin pitää paljon opiskella asioita, että ne jäisi tänne päähän. Joo. Ja siis ammattikoulussa myös totta kai, toisella asteella. Ja kiinnostuin tästä kehollisesta oppimisesta, että miten sitä kehoa, kehon liikettä voisi käyttää oppimisessa tukena. Tämähän on tämmöinen todella vanha tutkimus 89 vuodelta. Mutta tämä pointti nyt on se, että varmaan nämä neljä aistikanavaa tulee, tai siis viisi tapaa tulee aika hyvin jo nykyäänkin koulussa. Eli opettaja puhuu selkeästi, oppilaat kuuntelee ja oppilaat lukee itse tekstiä ja ne katselevat visuaalisia ärsykkeitä ja sitten oppilas itse sanoo, sehän on tehokas tapa oppia, kun vaikka oppilas itse esittää asioita, sanoo. Ja, mutta miten sitä itse ainakin tuolla, kun observoi lukiotoimintaa, niin monessa oppiaineessa tämä kehollinen aspekti vähän tuppaa unohtumaan. Että miten sitä voisi käyttää? Ja
parhaaseen oppimistulokseen yleensä päästään, kun samalla oppitunnilla saisi nämä kaikki aistikanavat käytyä lävitse. Ja nyt tässä liikkuva opiskelu, yksi tarkoitus varmaan on, että me mietitään sitä kehollista oppimiskanavaa. Että miten se kehonkäyttö voisi olla osana siinä oppimisessa mukana. Tiedätkö muuten, mikä on maailman paras opetusmenetelmä? Tutkitusti. Mehän sitä yritetään, meidänkin talon lävitse menee semmoinen 800 harkkaa vuosittain. Ja me yhdessä OKL-tutkijoiden kanssa Jyväskylässä yritetään miettiä, että mitä meidän pitäisi opettaa. Kun se harkka tulee mulle, niin mun pitäisi tarjota sille parhaat mahdolliset opetusmenetelmät, millä sitten opettaa tulevaisuudessa työpaikalla. Ja tämänhetkinen tieto on se, että ei mikään. Eli vaikka ollaan täällä liikkuva opiskelumerkeissä, niin jos mä pelkästään fysiikkaa opetan hyppimällä, pomppimalla kaikki tunnit siellä, niin eihän se, on se selkeä, että on ne ylioppilaskirjoituksessa pulassa. Kyllä niiden pitää muitakin opetusmenetelmiä käyttää. Ja tämä, kun te lähdette markkinoimaankin tätä tuonne teidän omille kouluille, tätä liikkuvan opiskelun ajatusta, niin teidän kollegat on hyviä opettajia. Meidän suomalainen koulujärjestelmä on saanut valtavasti kiitosta. Tullaan katsomaan maailman laidolta asti. Jopa PISA-koulut, jotka voittaa meitä, Singapore ja Shanghai, niin ne tuli meidänkin koulun katsoa, että mitä te täällä teette, kun te pärjätte niin hyvin. Ja eihän meillä on hyviä opettajia, meidän parhaat opettajat Suomessa. Ainoa pikku juttu, mitä nyt voisi miettiä minun mielestä, on se, että miten me saamme sitä toiminnallisuutta, sitä kehollista aspektia, liikunnallisuutta lisää. Se on pikku lisä siihen hyvään reseptiin, mikä meillä tällä hetkellä jo on. Minä haluan nyt, mä oon tämmöinen tylsä fyysikko kemisti koulutukselta, niin haluan vähän määrittää vielä yhdessä, että me ymmärretään, mitä oppiminen oikeasti on. Kehollisesta opetusmenetelmästä, eli abstraktia ilmiötä, oppilaille abstraktia ilmiötä, niin kuin aivosolua, neuronia keholla matkitaan. Ja tässä me tehtiin oppimisprosessi, eli oppiminen käytännössä tarkoittaa erämääritelmän mukaan sitä, että teidän 100 miljardia aivosolua siellä, mitä on päässä, niin ne tekee uusia liitoksia. Eli synapsien välillä syntyy pysyvä yhteys. Korostan sanaa pysyvä yhteys. Eli oppimista on monenlaista. Minä olin semmoinen kympinpoika, että mulla oli hyvä työmuisti. Mun oppiminen perustui siihen, että mä käytin tehokkaasti työmuistia. Varmaan se urheilu ja musiikkiharrastus oli auttanut, että mulle kehittyi hyvä työmuisti. Ja sitten mä luin sen historian kokeeseen parina edeltävänä iltana, ja käytännössä en mä oppinut mitään. Mä opin siirtämään sen tiedon kirjasta koepaperille ja sain hyviä numeroita. Mä tunnustan kyllä itsekin, että mä unohdin aika pian sitten kurssin jälkeen se. Ja tätä minun oppilaat kyllä käyttää edelleenkin. Eli minun mielestä oppiminen on sitä, jos lähdetään määrittelemään, että kun teillä päivän aikana syntyy muistoja, tälläkin luennolla ja äsken Minnan luennolla, ne syntyy vähän niin kuin semmoisia väliaikaisia oskillaattoreita. Ja niin kuin Minna sanoikin, niin hippokampus on siinä niin kuin ratkaisevassa roolissa, että ensi yö itse asiassa on teille hyvin tärkeää, että mitä teille jää mieleen tästä munkin setistä. Eli ne työmuisto siirtyy sitten hippokampuksen kautta sinne säilömuistiin jonnekin aivoalueelle. Se on vähän niin kuin portsari, että se päättää, että okei, tämä muisto on turha, liitos purkautuu. Tämä muisto onkin tärkeä, eli se vahvistuu ja se siirtyy tuonne. Eli niin kuin portsari päättää, että kuka pääsee sisään, kuka ei yökerhoon, niin se on hippokampus on vähän niin kuin tietojen lajittelu portsari teillä. Ja tämä on minusta mielenkiintoinen kysymys, että mikä on sitten semmoinen oikeasti merkityksellinen keissi, mikä sinne siirtyy? Kuka sen päättää? Päättääkö se opettaja? Mä tiedän. Kyllä se varmasti kuitenkin jotenkin se oppija subjektiivisesti itse kokee, että nämä minun tärkeitä tietoja, näistä ehkä on hyötyä. Sitten jotenkin se sitten ne siirtyy tonne. Mehän tiedetään nykytutkimuksen valossa, että on käytännössä kolme tapaa saada niitä pitkäkestoisia muistoja. Yksi on tämä perinteinen, mitä ollaan käytetty ja mitä edelleenkin on ihan hyvä käyttää. En mäkään välttämättä kielten sanoja opi. Niitä pitää kuitenkin toistaa. Totta kai siihen voi käyttää monenlaisia liikunnallisia metodeita, jotka sitten auttaa siinä. Hauki on kala, hauki on kala, hauki on kala. Riittävän pitkään jotain toistaa,
jotain rimpsoa, niin kyllä se jää mieleen. Se vahvistuu se hermoratojen yhteys. Itseäni kiinnostaa tämä kolmas tapa, että tämä oppimiskokemus. Kun me tiedetään, että jos johonkin oppimiseen liittyy tunteet, kokemus, se vaikuttaa jo meidän aivokemiaan. Eli meillä ihminen toimii aika pitkälti kuitenkin hormonien ja tiettyjen kemikaalien varassa, ja varsinkin meidän aivot toimii. Siellä on tietyt välittäjäaineet, ja meidän vireystila ja meidän tunteet, moni asia perustuu tiettyjen kemikaalien pitoisuuksiin aivoissa. Niin tämä on mielenkiintoista, miten tämä kokemus sitten vaikuttaa siihen oppimiseen. Puhutaan merkityksellinen oppimiskokemus. Mitkä tekijät vaikuttaa merkityksellisen oppimiskokemuksen syntymiseen? Onko meillä olemassa jotain reseptiä, että mä voin kuvata, että okei, yhteinen, kun eri opetusmenetelmiä katsotaan ja mitä oppilaat tekee tunnilla, niin nämä jutut jää mieleen parhaiten. No tätä mä itsekin tutkin. Eli onko löytynyt jotain reseptiä. Kemian näkökulmasta voidaan ajatella, että mä en voi sanoa, että mulla on jotain yhtä sapluna, että teen näin, niin kaikki oppii. Tulee tietty koktaili päähän ja kaikki oppii. Voidaan yleensä kyllä tutkia, että on, silloin kun ihminen on hyvässä tämmöisessä oppimisen flowssa, niin on tietyt välittäjäaineet, dopamiini, serotoniini, asetyylikoliini esimerkiksi, on korkeat pitoisuudet aivoissa. Ja toiselle se flow tarkoittaa sitä, että se vaikka laskee maanisena fysiikan tehtäviä, toiselle se tarkoittaa jotain ihan toista. Kolmannelle sitä, että pääsee yhdessä tekemään. Ja mä tykkään itse tämmöistä niin kuin todennäköisyyksistä tilastotieteestä. Ja sitten mä haluan tutkia, että mikä on se keskimäärin semmoinen opetustapa, esimerkiksi mistä oppilaat saa sen parhaan kokemuksen. Eli mä oon keskittynyt omissa jutuissa ennen kaikkea tähän niin kuin oppimiskokemuksen tutkimiseen. Tässä tulikin nämä, Minnalla jo aika hyvin nämä keskeiset tutkimukset, mitä ollaan tehty, että miten liikunta, koulupäivän aikainen liikunta ja ennen koulua ja lapsuudessa tehty liikunta vaikuttaa aivon rakenteeseen. Plus sitten tämä ennen tuntia, tunnin aikana tehty liikunta, miten se vaikuttaa sitten esimerkiksi keskittymiskykyyn, toiminnan ohjaukseen, tarkkaavaisuuteen ja sitä kautta sitten oppimistuloksiin, muistiin. Mutta nämä, mistä mä puhun, niin keskittyy sitten enemmän näihin kahteen, eli se liike yhdistettynä oppimiseen, mitä sitä tutkittu, miten liike vaikuttaa oppimiseen, ja sitten miten se oppimiskokemus, motivaatio, eli niitä vähän mietitään. Voidaan jakaa tämä liike, että meillä on niinku on kaksi tutkimuslinjaa oikeastaan. Toinen tarkoittaa semmoista liikettä, että se ei millään tavalla liity siihen asiasisältöön. Että vaikka esimerkkinä, että puristelee stressipalloa ja lukee kielten sanoja. Onko sillä vaikutusta? Tai tämmöisiä hassuja tutkimuksia, että jopa purkan syömistä ollaan tutkittu, että liike kuin liike. Vaikuttaako se muu, että jääkö ne sanat sulla paremmin päähän, mitä sä opiskelet? Vaikka kielten sanat. Tai pelkästään näinkin yksinkertainen liike, että vaikka luetaan seiste. Verrokkiryhmä lukee istuen. Ja näissä on mielenkiintoisia tuloksia kyllä tullut, että voidaan sanoa, että on monenlaisia tutkimuksia. Joissain tutkimuksissa nostettiin, oli eri painosten taakkojen alla jotain kielten sanoja ja havaittiin, että ne, jos oli painavampi taakka, niin se sana jääkin paremmin mieleen kuin se, missä oli kevyempi. Ja sitten toiset kantilla jotain reppuja piti muistaa jotain asioita. Ja ne missä oli ne tyypit, jotka kantoi painavempaa reppua, niin muisti ne oppimassa paremmin kuin se ryhmä, joka kantoi reppua ollenkaan, tai oli kevyempi reppu. Tai onhan näitä jopa niin kuin liike. Ajattelet, että tämä vanha perinteinen kynällä kirjoittaminen, sitäkin on tutkittu Suomessa ja Norjassa esimerkiksi. Että kyllä se kynäliike edelleenkin auttaa keskimäärin paremmin kuin läppärillä kirjoittaminen. Tai sitten ettei mitään muisti, kun ne kuuntelee vaan. Eli tämä, ole hyvä. Tähän teemaan liittyen semmoinen omakohtainen kokemus, että mä olen kuntosalilla pyöräilyn kuntosalilla tai tein cross-trainerin ja katson elokuvaa, niin se kokemus siitä elokuvasta on paljon voimakkaampi kuin se vain mistä se katsoisi.
Kyllä, kyllä. Tämä on semmoinen, niin kuin, aivostahan tiedetään hirveän vähän loppupelistä. Tämäkin on semmoinen, että me voidaan tutkimuksesta katsoa, että tehdään, toinen ryhmä opiskelee ja tekee jotain liikettä, ja toinen ryhmä ei tee sitä liikettä, opiskelee istualteen. Mutta sitten kuitenkin, että mikä se loppupelissä se vaikuttava mekanismi, että se syntyvä muistijälki, niin kuin kerroit, niin on pysyvämpi. Ehkä se liittyy tähän aivojen verenkierron vilkastumiseen, aivojen aineenvaihdunta, syntyy tätä kasvutekijää, on välittää, että etuotsalohko aktivoituu selkeästi pelkästään sillä, kun sä nouset ylös. Tai vaikuttaako se, siitä ollaan tutkittu, että kun kuvataan aivoja, niin se liike aiheuttaa tämmöistä sensomotorista aktivoitumista. Eli vaikuttaako se aivojen laajempi aktivoituminen jollakin tavalla sen syntyvän muistin jälkeen. Tätä tarkkaa mekanismia vielä on viitteitä joo, mutta tavallaan se vaatii lisää tutkimusta. Ja tämä on sille mielenkiintoinen tutkimussarkaa kyllä riittää, mutta se voi niin kuin sanoa, että on selkeitä viitteitä, että liike tehostaa sitä syntyvää muistijälkeä ja vaikuttaa oppimiseen. Vähän tätä konkretiaa te mietitte, että mitä se liike voisi olla, ja itsekin käynyt jossain lukiossa puhumassa opettajille ja oppilaille, niin ei se tarvii, sun ei tarvii opetusta juurikaan mitenkään muuttaa. Tämä on se ensimmäinen taso. Eli pelkästään pylly ylös penkistä, tee tyhmä rutiini niin kuin mulla, kolmen kiven kierros, että fysiikan luokasta kävellä portaat alas, kiertää kolme kiveä takaisin luokkaan. Eli nämä on tämmöisiä tosi matalan kynnyksen juttuja. Ja hienoa, jos saattaisi opettaja innostumaan edes tästä. Että se tämä ei vaadi, ja kuitenkin tutkimuksessa sanoo, että se ei ole pois sun ajasta. Tai siis opettajat sanoo, että ei ole aikaa, ei ole aikaa, tiukkaa. Mutta sitten kun tutkimuksessa sanoo, että ne opettajat, jotka ovat käyttäneet näitä esimerkiksi Amerikoissa, niin siellä oppilaat oppikin paremmin. Eli ei se lukion kaksostunti tai ammattikoulun pitkä tunti, niin ei se ole koko ajan sitä todellakaan tehokasta oppimista, jos ne vaan istuu. Näinhän me tiedetään. Mä haluaisin ottaa ihan tämänkin myös. Tällä hetkellä aika vaarallinen ihmiskoe menossa vähän tämä meidän oppilailla kaikki tämä digitalisaatio, jolla on paljon hyvää, en sitä kiele, on oppimisenkin näkökulmasta hyvää, mutta sitten on myös paljon haittaa, eli ei ne meidän kivikautiset aivot ole välttämättä niin sopeutuneetkaan sitten siihen niin kuin jatkuvaan virketulvaan, mikä koko ajan pukkaa. Eli voisiko me välillä tehdä semmoisia harjoitteita liikkumisen sijaan, että vaikka ihan vaan nostaa ylös ja silmät kiinni ja hengitä 5 hengitystä sisään ja 7 ulos. On tämmöisiä yksinkertaisia, että opetettaisiin sietää tylsyyttä. Kaikkien tutkijoiden mukaan, tai siis luovuustutkijoiden mukaan, niin että voi olla luova, mitä tulevassa tarvitaan, niin se vaatii tylsyyttä. Että sä voi olla luova, jos sulla koko ajan tässä niin kuin joku virketulva täyttää sun aivot. Sun pitää lähteä sen mettään liikkumaan tai lähteä kaverin kanssa silleen juttelemaan, ettei sulla mitään virikettä. Tarvitaan sitä aikaa, että syntyy niitä uusia yhteyksiä aivojen välillä. Ei se tarvi olla sen kummempaa omassakin oppiaineessa, kun en mä sitä fysiikan laskemista, pakko se on jossain vaiheessa opetella se kynä ja paperi käyttöön, se kaavojen kirjoittaminen, sama matiikassa, kemiassa, piirillä niitä juttuja, niin mä voin tehdä sitä eri tasossa. Mä voin välillä, meillä ainakin on tämmöisiä 0 euron seisomapulpettiratkaisuja, eli nostaa yksinkertaisesti tuolin, that's it. Me tiedetään, että istuminen tappaa, pitäisi välttää 20 minuutin välein istumista, että saadaan muun muassa lymfaattista järjestelmää aktivoitua. Mä olin itse viime perjantaina puhumassa lukiolaisille Espoossa, ja nehän on hirveän kiinnostuneita näistä, että vaikka opettajia ei kiinnosta, niin eihän se tavallaan opettajien terveydestä kiinni nämä kaikki istumiset, koska opettajat on täällä koko ajan liikkeessä ja seisoo. Mutta sitten kun se tulee siihen perusteelle oppilaille, että hei, istutteko te oikeasti 45 minuuttia putkeen? Lukekaa Pesola Arton tutkimuksia muun muassa, mitä se aiheuttaa teille. Että miksi teidän pitäisi 20 minuutin välein kenen tahansa pistää liikkeelle? Ja kyllä mä luulen, että jos ei opettajat tämmöisiä metodeja ota käyttöön, niin kyllä ne oppilaat vaatii sitä, kun ne saa tietoa tästä. Että mitä se aiheuttaa istuminen sun kintuille, lymfaattiselle järjestelmälle, tai siis ylipäätään. No toinen taso tarkoittaa sitä, että se opiskelu ja liike tapahtuu samanaikaisesti. Eli se, no otetaan tässä yksi tämmöinen peruskeissi, eli vaikka
vaikka kyselyitä, niin sen sijaan, että kyselee perinteisesti, niin kyselläkin välillä liikkeen avulla, että ottakaapas pylly ylös penkistä ja ihan vaan nopeasti demo, mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Eli se on hämy. Eli tämä pointti, että tämmöisillä kehollisilla tavoilla voi aktivoida kaikki vastaamaan. Sä näet sen palautteen saman tien, sitten anna aikaa. Eli kaikki joutuu miettimään sen pään lävitse. Nousee ylös, sensomorttinen aktivoituminen, etuotsalohko aktivoituu. Eli joo, sitä kannattaa välillä miettiä. Nyt me mennään sinne korkeammalle tasolle. Eli nämä kaksi eka taso oli semmoisia, että kuka tahansa opettaja pystyy tuosta vaan. Ei se vaadi kovin suurta heittäytymistä. Laittaa dokukameralle vaan valmiita oppikirjakysymyksiä ja käskee oppilaita vaikka keksiä liikkeitä. Se vaatii sen semmoista 20 minuutin välein, että pitäisikö välillä pitää jotain breikkiä. Pari minuutin aivojen leputusbreikki tai jotain liikettä. Mutta tämä vaatii vähän heittäytymistä nyt tämä kolmas taso, keholla oppiminen. Ja nyt mitä se on? Se on, jos jotain kiinnostaa tämä englanninkielinen tutkimuskirjallisuus, niin käytetään rakkaasta lapsesta monta nimeä, eli embodied learning, embodied cognition, bodily learning, noitahan on monenlaisia nimiä. Mutta se käytännössä tarkoittaa sitä, että se kehon liike palvelee jollakin tavalla sitä oppimista. Eli vaikka minä kun opetan fysiikkaa, kun me opetellaan tasapainoilmiöitä, niin mä laitan oppilaat vaikka tasapainoilemaan. He saa semmoisen kehollisen kokemuksen siitä, että miten se mun painopiste, mikä mun painopiste, mikä on tukipinta, mitä tapahtuu nyt kun mä lähden kaatumaan. Painopiste ylittää tukipinnan. Eli tämä oli tämmöinen yksinkertainen simppeli keissi. Eli ottaa se kehollinen aspekti mukaan. Nyt tutkittuja hyötyjä, mä sanoinkin tuon, otetaanpa taas pylly ylös penkistä, niin saatte itsekin muistikokemuksia. Että niin kuin esimerkiksi mitä tarkoittaa abstrakti käsitteen. Näitä on tutkittu ennen kaikkea matematiikassa, kielten oppimisessa, luonnontieteiden oppimisessa. Niin tehkääpäs mulle keholla oikokulma. Ei kun lähdetään helposti, tehkää mulle keholla suorakulma. Suorakulma ensin. No niin. Eli sehän voi tehdä. No niin. Eli abstraktin käsille monille suorakulma. No, oikokulma on abstraktin käsite. Mikä on oikokulma? Tehkää keholla. Eli näin. Joo. Terävä kulma. Joo. No niin, tämä oli esimerkki. Hyvä. Seuraava. Täällä nyt on semmoinen pikku paniikkihoomoilla, että mulla alkaa loppu tuo sähkö. Mistäkään tuolla on? Joo. No niin, alkaa mäkki piiputtaa. Kognitiivisen kuorman vähenemistä ollaan tutkittu kanssa. Eli se tarkoittaa sitä, että hiffaatteko te esimerkiksi, miksi Kiinassa aurinko nousee aikaisemmin kuin Suomessa? No, jos sä lähdet miettimään, yritäpäs niin kuin pelkästään aivoilla ajatella, että miten se maapallo pyörii. Maapallo pyörii vastapäivää, miettikää vastapäivää. Maapallo pyörii vastapäivää. Missä se aurinko? Aurinko on paikallaan. Miten niin? Tässä kun monesti menee aivot solmuun, tai itse huomasin, kun teki kemiaopintoja, ja sitten kun on, mitenkäs se kolmiulotteisesti nyt menikään. Mulla on mahdoton oli itse ainakaan niin kuin hahmottaa jossain tenttitilanteessa jotain asioita. Mun kognitiivinen kuorma paukku ylitte. Mä sitten otin vaikka sormia käsin, että no niin, se pyörii näin, ja okei, nyt se muuttuukin se tuonnepäin sohottamaan se yksi dosia. Eli nyt vaikka tässä, jos ajattelette, että pyöritätte nyrkkiä urheilukentän suuntaan, eli vastapäivää, ja aurinko pysyy siellä niin kuin paikallaan, niin eikö se ole ihan loogista, että kun sun nyrkki pyörii noin, niin ensin se paistaa sinne Kiinaan, sitten kun se kääntyy, niin tulee Venäjä ja
sitten Suomi ja sitten Amerikka. Eli niin kuin, tämä vapauttaa aivoja, aivojen kapasiteettia siihen itse asian opiskeluun, kun ottaa välillä vähän kehoa mukaan. Eli tätä ollaan tutkittu muun muassa. Tietysti omat oppiaineet on helppoja, kun on fysiikkaa ja kemiaa, ja fysiikkaan tutkii paljon semmoista niin kuin kiihtyvyyttä, impulsseja, liikemäärän säilymisiä, niin kuin missä on helppo ottaa tuo kehollista komponenttia mukaan. Ja kemiassa on paljon semmoisia niin kuin pikkusia abstrakteja asioita, niin kuin atomeja, atomien välisiä sidoksia, molekyylejä, eli mä voin niin kuin ottaa omaa kehoa luontevasti. Mutta monessa oppiaineessa, jossa on historiassa, niin joo, se voi olla haastavampaa. No tätä on sitten kanssa, tämä on se kolmas oikeastaan tutkimus, niin tämä niin muistielin pysyvyys. Tehdään tämmöinen perinteinen testi, että minnekin punaisista interventioista, ja itsekin on jonkinlaisia interventioita tutkimuksia tehnyt omassa koulussa. Toinen ryhmä opiskelee toisella tavalla, toinen ryhmä opiskelee kehollisella tavalla vaikka. Ja sitten tehdään testit. Eli vaikka heti oppimistilanteen jälkeen, joo, ja sitten vielä vaikka kolme viikon päästä siitä oppimistilanteessa. Niin tämä on ollut havaittava, että ne saattaa ihan samalla tavalla oppia niitä kurssiasioita, vaikka siinä kurssikokeessa, mutta sitten kun kolme viikon päästä tai pitemmässä ajassa, niin jollakin tavalla se kehon käyttö on synnyttänyt semmoisen pysyvämmän muistielien. Ja itse asiassa nämä mun havainnot, mitä mä itse nyt ihan kurssipalautteessa saan, ne tukee aika hyvin näitä niin kuin teorioita, mitä tässä on taustalla, että niin kuin lähdetään, no pelkästään se, että saan keho liikkeelle, niin sehän boostaa tarkkaavaisuutta, saadaan pylly ylös penkistä, niin voi ajatella, että tietyt välittäjät vapautuu. Sitten se rutiinirikkominen, ei siinä mitään järkeä, että mä koko fysiikan tunnin tosiaan hypitän oppilaita tai tehdään kehollisia menetelmiä, koska siitä tulee rutiini, se menettää tehonsa. Me saatiin 2012 ensin, siis lukiolla omat tabletit, ja nehän oli alkuun tosi innoissaan, että vau. Mutta sitten kun se oli joka tunti siinä pöydällä, niin eihän se tällainen mitään mielenkiintoista. Se tavallaan tuli rutiini, että tehdään tabletilla jotain juttuja. Eli se rutiinin rikkominen tunnilla, miten sitä teetkin, niin se on todella tehokas tapa. Mutta onneksi sitä nyt ollaan. Näiden tämänkin päivän tarkoitus on, mitä Minna puhui ja mitä minä täällä ja sinäkin sitä tutkinut, niin päästä eroon näistä. Eli saa tutkittua tietoa, että eihän se näin ole. Eli kehon käyttö vaikuttaa oppimiseen ja moneen asiaan. Ja tunne on kyllä se vahva liima, että jos sä haluat jonkun asian saa sinne mieleen, niin monesti se kehollisissa oppimistilanteissa, niin se syntyvä tunne, okei, se kehon tunne, kun minä yritän oppilaiden kanssa kilpailla jossain impulssihypyssä, että mulla akillekset paukkuu ja mun oppilaallekin. Eli saa niin kuin sen ihan fyysisen tunteen, plus sitten sen tunne laimeen ajateltuna, että yhdessä tehdään, tulee naurua, semmoista erilaista vuorovaikutusta.